ainoa kaveri. Asun yhä kotona, isän ja äidin kanssa. Syön, luen ja nukun. Öisin hereillä puhun. Peruskoulu loppui, kaverit jäivät. En päässyt jatkamaan, löysin itseni päiväsairaalasta. Ainoalla kaverillani on hyvä muisti. Maailma pyörii bitteinä sen aivossa. Kosketusnäyttö korvaa ihon kosketuksen. Virtuaalityttöystävä ei vaadi turvaseksiä. Yksin maailman syrjässä, yksin tyhjä ihmisarvo, yksinäisissä päässä. Ulos on liian pitkä matka. Kuljen yksin, yhdessä, yhtä yksinäisesti. Thank you.